Kun mä nyt jälkikäteen katson numeroita, niin kyllähän ne olivat aivan hirveitä. Että musta tuntuu, että osalla päättäjistä ei kerta kaikkiaan ollut käsitystä, kuinka ruma se tilanne taloudessa oli. Löysin listan 20 suomalaisen suurimman yrityksen tuloksesta vuodelta 1991. Ja näistä 24 pystyi tekemään voittoa. 16 muuta yritystä teki tappiota yli 10 miljardia markkaa, eli siis 15-kertaisesti. Ei edes käyty vakavaa keskustelua siitä, että entä sitten, jos meillä tuleekin samanlaisia tilanteita, missä oltiin 91, mitä me sitten teemme, kun meillä on se täysin lukkoon löyty kiinteä valuuttakurssi, kunnes nyt sitten on huomattu, että euro onkin paljon haastavampi ympäristö kuin mitä kuviteltiin. Ja semmoinen utopistinen ajatus, että kun Euroopan unionin jäsenmaat menevät yhteiseen valuuttaan, niin sitten yhteinen valuutta panee myöskin yhteiseen pilttuuseen taloudenpidon suhteen, niin sehän on osoittanut täysin paikkansa pitämättömäksi. Ja siitä sitten maksetaan nyt aika kalliisti. Jos pitäisi päättää tai valita, mikä oli yksittäinen päätös, jolla oli suurin vaikutus siihen, että Suomen talous 90-luvulla kuitenkin pystyy sitten julkinen talous palautumaan tasapainoon niin valtavalla nopeudella. Pitää muistaa, että me aloitettiin siis hurja velanotto laman iskiessä ja laman alkuvaiheessa, jota jatkui vielä 92 ja 93kin, mutta sitten hyvin nopeassa tahdissa tultiin takaisin. Ja sitä kyllä ratkaisevasti auttoi se, että verotulot kasvoivat niin dramaattisesti. Yhteisöveron tuotto, joka oli siellä pari miljardin paikkeilla vuonna 1992, niin uudistuksen ansiosta vuoteen 2000 mennessä vuotuinen tulo oli noussut 7 miljardin euroon. No niin, tervetuloa tänne Neuvottelee-kanavalle. Mulla on vieraana Esko Aho. Tervetuloa. No, kiitoksia. Ja tämä on tämmöinen niin kuin kirja, analyysityyppinen keskustelu. Sulta on tullut tämä 1991 Mustien joutsenten vuosi, joka on, onko se nyt kuudennessa painoksena? Joo, 6 painosta on jo otettu ja varmaan vielä toivottavasti ainakin otetaan lisääkin, kunhan vuosi tässä nyt pääsee vähän vauhtiin. Joo, laitetaan nämä linkit ja sen voi kuunnella myös. Tässä on vähän niin kuin kontrastina, itse on tämmöisen pörssiklubin kirjakerhossa, jossa tämä sun ansiokas kirja käytiin läpi, niin siellä käytiin ensin Barack Obaman muistelma. Jenkithän tekee pressoille niin kuin aina viralliset muistelmat ja sitten on Erkki Liikasen komissaariajasta. Ja mun mielestä tämä kirja ei ole samanlainen, eli tämä on niin kuin ajankuva eikä henkilökuva. Onko tämä sun mielestä oikein? Sitä mä ainakin yritin tehdä. Tarkoitukseni ei ollut kirjoittaa muistelmia eikä niin kuin omaa tulkintaa asioista, vaan yrittää luoda ajankuvaa ja vähän jakaa sukupolvikokemusta. Mä luulisin, että se oli myöskin yksi semmoinen ajatus, mikä mulla päässä pyöri, kun kirjaa tein. Joo, 30 vuotta on kulunut ja minäkin olen jo niin vanha, että olin jo aikuinen silloin ja mä olin kauppakorkeakoulun opiskelija ja mulle se oli niin kuin hyvää aikaa. Ostin opintolainalla niin osakkeita, jotka nousi ihan hirmuisesti ja tavallaan ei mitään pahaa sanottavaa, vanhemmatkaan ei menettänyt töitä, mutta monelle suomalaiselle se oli niin kuin historian suurin lama. Mun mielestä siinä on paljon niin kuin vääriä muisteluita siinä ja varsinkaan ne, jotka ei ole elänyt sitä, niin tavallaan ne elää sitten kansanperinteen varassa. Niin mun mielestä tässä nämä mustat joutsenet, niitä oli niin kuin 3 ainakin, niin voisitko sä niitä muistella, että mitkä oli ne tavallaan pahimmat nuolet, jotka iski Suomen kansantalouteen? Ensimmäinen tietysti oli täysin meidän vaikutusvaltamme ulkopuolelle ja se oli Neuvostoliiton romahdus ja hajoaminen, joka iski sitten taloudellisesti Suomeen erittäin kovaa. On sanottu, että noin 1/2 siitä lama-ajan taloudellisesta pudotuksesta tuli Neuvostoliiton kaupan supistumisen kautta. Ja sitten toinen oli meidän oma talouden kriisimme, joka näyttäytyi monille tämmöisenä äkillisenä romahduksena, mutta jolla oli aika pitkät juuret, jonka olen tuossa kirjassakin sitten kuvannut. Et voi sanoa, että kyllähän laman siemenet kylvettiin jo 80-luvun puolivälin jälkeen. Ja kolmas, kai sitäkin voisi kutsua mustaksi joutseneksi tai ainakin joutsenen aihioksi, oli se, että Nokia, joka oli suuri menestystarina 80-luvulla, oli lähellä tulla myydyksi taloudellisten vaikeuksiensa takia ja omistajien epäuskon takia ruotsalaiselle Ericssonille. Syksyllä 1991 oltiin niin pitkällä, että kauppahinta oli sovittu ja kaupan ehdotkin yhtä lukuun ottamatta oli löyty kiinni. Ja se yksi sitten kaatoi koko harjoituksen. Eli
Eriksson ei halunnut ottaa radio- ja televisiovalmistusta itselleen, ja myyjät eivät halunneet myydä Nokiaa ilman, että sekin olisi mennyt paketissa. Joo, käydään noin kaikki kolme läpi, mutta terveisiä vaan Petteri Fagernäisille mun ekalle pomolle, että onneksi et onnistunut myymään sitten Kopin puolesta sitä Erikssonille. Hän oli ehkä siitä porukasta pettynein, koska Koppi olisi kaivannut niitä rahoja, joita siitä saatiin, eikä ollut kovin mukava hyväksyä sitä tosiasiaa, että yhtiö jäi ainakin vähäksi aikaa sitten vielä Kopinkin omistuksen. Tosin Koppi sitten luopui aika pian, ja varmaan ne, jotka sen päätöksen tekivät, ovat monta kertaa katuneet päätöstä, mutta se on sitten eri tarina. Joo, mä haastattelin tähän mun uusi neuvotteluvaltakirjaan niin kuin Nallea, niin hän selvästi yritti tämän tuoda tämän, että Syppi sai pidettyä osakkeet ja Pohjola ja Koppi myi, että silloinhan 90-luvulla oli tämä just niin kuin Fairnessi ja Valruusin välinen tappelu oli minulle investointipankkirille viihdyttävää. Joo, mutta itse asiassa Pohjola ei myynyt. Sehän ei. Oli se juju, että Pohjola oli ensin Kopin kanssa kimpassa tekemässä tätä ratkaisua, mutta sitten siinä 91 lopulla sen jälkeen, kun tämä kauppa Erikssonin kanssa oli kaatunut, niin sitten Syppi ja Pohjola löysivät yllättäen toisensa. Yrjö Niskanen ja Kasse Äänruut viime kädessä sitten tekivät tämmöisen diilin, että pidetäänkin yhtiö suomalaisomistuksessa, ja toisesta tuli hallituksen puheenjohtaja ja toisesta varapuheenjohtaja. Joo, ja loppu onkin historia. Se oli historia. Ja se oli todella hyvä ja auttoi sitten meidän toipumisessa ja 2000-luvun niin kuin alun kansantalouden kasvussa. Ja siinä ilmeisesti auttoi tämmöiset pienet asiat. Siellä oli johto oli hajaantunut, että oli tehty tämä, oliko Kairamo tehnyt itsemurhe, ja sitten tavallaan jakautunut niin kuin tämä johto kahteen leiriin, ja ne ei osannut oikein sitten keskustella, ja oli tämmöisiäkin. Kairamon aikana oli aika selvä, että Kairamo on ykkönen, ja sitten toimitusjohtaja oli kakkonen, mutta sitten kun hän teki itsemurhan sen jälkeen, sitten Vuorilehto, joka oli entinen toimitusjohtaja, hänestä tuli pääjohtaja, ja Kalle Isokalliosta toimitusjohtaja, ja keskusteluyhteys ei ollut kovin ihmeellinen. Väitetään, että ongelmat olivat myös siellä hallituksen puolella, niin että ainoat, jotka olivat puheväleissä, olivat hallituksen puheenjohtaja Mika Tiivola ja toimitusjohtaja Isokallio, jotka olivat sukulaisia keskenään, niin että Kalle oli ja on naimisissa Tiivolan tyttären kanssa. Joo, ja kirjoittaa viihdyttävää proosaa. Kyllä, hän on siinä ollut erittäin hyvä. Mä en ole ihan varma, oliko hän yhtä hyvä sitten Nokian johtajana, sitä voidaan keskustella. Joo, no mutta ei myynyt kuitenkaan Erikssonille, että siitä pisteet. No sitten voitaisiin tätä toinen itsemurhan tekijä oli Skopissa ja tavallaan synkkää aikaa. Nythän siis suomalaisten itsemurhat on romahtanut, että tavallaan ja olemme maailman onnellisin kansa, mutta tavallaan 80-luvulla oli synkempää. Että. Muuten mielenkiintoista, mä juuri katsoin tämän, kun yleinen väite on aina se, että kun tuli lama, niin sitten itsemurhat kääntyivät valtavan nousuun. Vuonna 90 saavutettiin itsemurhissa huippu, eli juuri silloin ennen kuin, tai oikeastaan sillä hetkellä, kun talouden romahdus alkoi, ja siitä alkoi myös itsemurhien määrän lasku. Joo, ja voidaankin itse asiassa, tämä on kantava teema tässä sun kirjassa, eli siellä on nämä menneisyyden synnit tavallaan vaan painavat, ja tavallaan tehtiin vaalibudjetti ja sitten otettiin vielä vaalilisäbudjetti. Musta oli huvittavaa Tiiro Viinanen, joka oli se tavallaan sun hallituksen kovis, niin jopa hän halusi lisäbudjetin silloin vuonna 90, eli otettiin tavallaan viimeiset höyryt. Niin, se oli itse asiassa, se oli lisäbudjetti, vaan se oli budjettiin tehtäviä lisäyksiä, jotka tehtiin täysin poikkeuksellisella tavalla. Eli kun hallitus oli juuri saanut budjetin eduskunnalle, niin eduskuntaryhmien ryhmät, hallituspuolueiden ryhmät sopivat, että kasvatetaan sitä nyt vielä miljardilla lisää, kun olisi ollut pitänyt tehdä juuri päinvastoin, ja kukaan ei saanut kuria eikä järjestystä aikaiseksi, ei valtiovarainministeri eikä pääministerikään. Pääministeri ehkä ei niin kauheasti yrittänytkään, mutta Louekoski kyllä yritti, mutta hänen oma eduskuntaryhmänsä käveli hänen ylitse. Joo, sitten Liikanen teki tuolla, joka lähti tekemään komissaariksi tavallaan juuri huipulla, niin siellä tehtiin näitä tulopoliittisia ratkaisuja, yksi kai hänenkin nimissään, joka sitten tavallaan oli aika kovia, ja niistä jäi aika kovat korotushännät sitten tavallaan sun hallituksen no joo, lusittavaksi. Siellä oli oikeastaan se ennen juuri lähtöään, ihan siinä voi sanoa, että yksi viimeisiä asioita oli,
oli tulosopimuksen aikaansaaminen, joka tehtiin 90. Se taisi mennä tammikuun 90, jos mä oikein muistan, niin Kallion sopimuksen nimellä sitä tehtiin. Ja sitten kun se oli saatu aikaiseksi, niin sitä pidettiin tämmöisenä, sitä kutsuttiin tulopolitiikan riemujuhlaksi. Ja sen tavoitteena oli se, että seuraavan 2 vuoden aikana reaaliansiot Suomessa voisivat sen tulosopimuksen perusteella nousta muistaakseni yhteensä 5%. Joo, maltillista menoa. Ja se oli tietysti, se oli aivan vääränlainen sopimus täysin väärän aikaan ja väärä viesti kaikille. Se oli juuri samaan aikaan tehty, kun talous saavutti huippuunsa. Joo, sitten näitä muita nuolia, joita vedettiin siinä jännitykseen, niin tuo 89 tehtiin tämmöinen minirevalvaatio. Silloin oli tämmöinen niin kuin mun mielestä aika hullu porukka nimeltä Vahvan valuutan ystävät, ja tavallaan siellä oli sitten tämmöinen niin kuin loppuhuipennus, vielä tehtiin niin kuin tämmöinen revalvaatio suolaamaan tätä alkutaivelta. Ja sitten vapautettiin pääomamarkkinat 80-luvulla, josta sitten syntyi tämä Skopin tavallaan ulkomaisten lainojen niin kuin tavallaan myyntibuumi Suomeen. Että tavallaan nämä kaikki oli muhimassa siellä. Kyllä, voisi sanoa, että oli selkeitä virheitä, mutta sitten oli myöskin huonoa tuuria, että asiat sattuivat niin kuin väärin aikoihin. Että esimerkiksi valuuttamarkkinoiden, rahamarkkinoiden vapauttaminen oli vääjäämätön asia, mutta se sitten ajoittui myöskin monessa suhteessa juuri väärän aikaan, eli ajankohtaan, jolloin taloudessa muutkin asiat olivat menossa vauhdikkaasti ylöspäin. Vaihtosuhde parani, joka toi kansantalouteen miljardia lisää rahaa, ja Neuvostoliiton kauppakin oli erittäin kannattava, tosin se alkoi kyllä laskea jo siinä vaiheessa. Öljyhinta putosi, joka sekin auttoi sitten vielä Suomen kansantaloutta. Et tavallaan se bensa, joka tuli vapaaksi ja käyttöön rahamarkkinoiden vapauttamisen myötä ja sitä kautta luotonannon kasvun kautta, niin se oli kyllä bensaa, joka pantiin liekkeihin. Joo. No sitten tuli tavallaan uutena kaverina showhun, olit kai toisen kainen kansanedustaja, jonkinlainen konkari. Kolmannen, okei. Okay, ja siinä olit himpun verran Sanna Marinia vanhempi, mutta silloin Suomen nuorin pääministeri. Ja tavallaan siinähän tapahtui sitten ilmeisesti tuon Väyrysen ainoa virhe, että hän päätti kummallisista syistä vetäytyä keskustan puheenjohtajuudesta. Niin, se edesi tätä pääministeriksi tuloa, eli kesällä 90 tuli valituksi keskustan puheenjohtajaksi. Ja se oli kyllä kaikille aikamoinen yllätys, että Väyrynen keväällä 90 maaliskuussa sitten ilmoitti, että hän ei enää pyrikään jatkamaan puoluejohtajana. Mä uskon siihen, että hän kuvitteli, että hän pystyy sitten johtamaan puoluetta vähän etäämmältä ja sillä tavalla myöskin ratkoo vähän niitä jännitteitä, joita oli syntynyt politiikan kentillä hänen ja presidentti Koiviston välillä ja vähän Sorsankin kanssa. Eli tämä oli hänen olettamuksensa, ja se on vaan mahdoton ajatus. Ei nykyoloissa voi olla kaksipäistä puoluejohtoa, tai jos on, niin se ei yleensä toimi. Joo. No siellä oli sitten edellinen hallitus, kokoomus ja demarit, että niin ei onnistunut vaalibudjetissaan kuitenkaan, että veret seisauttavan vaalivoiton, niistä kai kutsuttiin silloin. Sitä kutsuttiin sillä nimellä, ja sen taustalla oli kyllä hyvä logiikka. Se oli Seppo Kääriäisen logiikka. Hän näki, että ei keskustalla ole muuta tietä hallituksen kuin saada niin suuri vaalivoitto, että sinipuna ei pysty jatkamaan. Nimittäin siellä halu jatkaa oli erittäin kova ihan loppumetrelle saakka, ja väitetään, että KOP:n yhtiökokouksessa, joka pidettiin pari päivää ennen vaaleja maaliskuussa 1991, niin siellä kaikki olivat sitä mieltä, että hallituspohja jatkaa entisellään, vaikka vaalitulos nyt vähän horjuttaakin sitä koalitiota. Mutta sitten kun tulokset tulivat ruutuun, niin silloin kyllä kaikki tiesivät ensi sekunnilla, että se oli menoa. Joo, ja siinä jäi semmoinen kuva, että Koivisto ehkä vähän oli tyytyväinen, että ei tarvitse Väyrysen kanssa operoida, ja tavallaan otti tietyllä tavalla sut siipien alle, ja sitten suositteli esimerkiksi tekemään näitä nauhoituksia, ja hyvinkin meteorologisesti tallenteli kaikkea, ja siitä sait sitten aineistoa tähän. Mutta siinä niin kuin välissä mietittiin muitakin kombinaatioita, oli demaria, ja sitten päädyttiin kokoomukseen sitten kuitenkin, ja
itselle niin kuin jäi se Iiro Viinanen sinne tosi vahvaksi, mutta siinähän oli vähän samanlainen, että eikö siellä ollut Ilkka Suominen johtajana? Joo, Suominen oli vielä kokoomuksen puheenjohtaja vuoden 1991 vaaleihin saakka ja vähän vaalien jälkeenkin. Ja hän oli mun mielestä, hänellä oli monia hyviä ominaisuuksia ja mäkin kuvittelin, että hänestä tulee sitten se valtiovarainministeri, jonka kanssa hallitusvastuuta jaetaan. Ja oli kyllä suuri yllätys sitten, että hän luopui. Hän vetosi silloin fysiikkaansa ja sanoi, että hän oli niin uupunut, että hän ei enää kokenut, että hän jaksaa valtiovarainministerin urakkaa hoitaa. Ja silloin se tuntui vähän haetulta selitykseltä, mutta kyllä mä tavallaan ymmärrän, kun hänkin näki varmasti, kuinka hankalia aikoja on tulossa ja tiesi, mihin joutuu. Että kyllä se varmaan oli ihan pätevä syy, mikä hän käytti. Mutta se, että sitten tuli Iiro Viinanen, niin se oli kyllä aikamoinen yllätys ja juuri tuo edellisen syksyn näytelmä eduskunnassa herätti epäilyjä, että miten ihmeessä Viinanen pystyy pitämään asiat hallinnassa, koska häneltä pääsi kyllä käsistä täysin se budjetin teko silloin syksyllä ja hän itse perusteli sitä jälkikäteen sanomalla, että pakkohan sitä oli mennä mukaan, kun muuten SDP olisi ottanut kaikki edut itsellensä, joka oli musta hirveän huono selitys, koska jos olet päähallituspuolueen, silloin kokoomus oli kuitenkin pääministeripuolue, sen eduskuntaryhmän puheenjohtajan ei sellaisen yli kävellä. Ja sen takia olin kovin epäileväinen, kun hänen nimensä nousi esille. Mutta aika pian sitten kävi ilmi, että Viinanen onkin kova luu ja hänen kanssaan asiat alkoivat sujua. Voi sanoa ihan suoraan, että odottamattoman hyvin. Me olimme myöskin ehkä sopivan erilaisia, mutta samalla meillä oli samanlainen käsitys siitä, mitä pitää tehdä, että siinä työjako syntyi sitten aika luontevalla tavalla, mutta semmoinen työjako, jossa päämäärä oli sama. Joo, ja tavallaan niin kuin, ei ne nokkamiehet, vaan niin kuin uudet kasvot pistettiin niin kuin tulee, ja sitten se tuli olikin aika kovaa, että tavallaan tämän sitten varsinkin se kesällä alkoi ropisee, että AKT meni lakkoon ja lähti viennit tippumaan ja valuuttavaranto kävelemään. Ja sitten tavallaan syntyi tämmöinen niin kuin vahva jännite tämän vahvan markan linnakkeen kanssa, joka halusi niin kuin dogmaattisista syistä tavallaan olla, pitää sen valuuttakurssin niin kuin liian vahvana. Ja tavallaan sitten samaan aikaan oli sitten näitä vientiteollisuuden työnantajia ja sitten palkansaajia, jotka jo sitten avoimesti tai ainakin kulisseissa halusi sitten valuuttakurssikorjausta sitten siihen. Ja samaan aikaan sitten tavallaan kansa sitten näki jotenkin sitten, että tulee näitä leikkauslistoja ja muita, mutta noita voisi lähteä niin kuin pohtimaan, että tavallaan tuo jännite tämän niin kuin tavallaan vahvan markan porukan ja sitten tietyllä tavalla tämän niin kuin vientinousuun hinnalla millä hyvänsä porukan kanssa, että kuinka niin kuin pysyvä se oli se tilanne ja kuinka niin kuin hankala se oli hanskata? No ensinnäkin oli selvästi kaksi eri koulukuntaa. Toinen, joka edelleen uskoi, että kyse oli vain tämmöisestä tilapäisestä häiriöstä, joka on nopeasti menossa ohi. Ja niitä oli, tai sanotaan vielä, että oli myös semmoinen ryhmä tämän saman ajattelun tukena, jonka intressit olivat voimakkaasti pitää kiinni kiinteästä valuuttakurssista, jotka olivat voimakkaasti olleet mukana ulkomaisen luotonoton hyväksikäytössä. Pankeista koppi, tietysti skoppi aivan erityisesti, mutta koppi, joka oli vielä kuitenkin mahtitekijä verrattuna skoppiin, niin sen intressit olivat selvästi valuuttakurssin pitämisessä kiinteänä ja ennallaan. Ja sitten on toinen koulukunta, joka näki, että nyt meillä on niin suuria ongelmia, että näistä ei voida yksinkertaisesti päästä yli muuten. Ja kun mä nyt jälkikäteen katson numeroita, niin kyllähän ne olivat aivan hirveitä. Että musta tuntuu, että osalla päättäjistä ei kerta kaikkiaan ollut käsitystä, kuinka ruma se tilanne taloudessa oli. Et sitä kuvaa ehkä parhaiten se, että vasta äskettäin löysin semmoisen, en ehtinyt panna sitä edes kirjaa, niin löysin listan 20 suomalaisen suurimman yrityksen tuloksesta vuodelta 1991. Ja näistä 24 pystyi tekemään voittoa. Eli Neste, Kesko, Kone ja Valio. Ja näiden yhteenlaskettu voitto oli vuonna 1991
vähän yli 700 miljoonaa markkaa, eli semmoisen niin kuin reilu 100 miljoonaa euroa. Kun vastaavasti 16 muuta yritystä teki tappiota yli 10 miljardia markkaa, eli siis 15-kertaisesti. Ja ne luvut olivat ihan järkyttäviä, että jos meillä olisi nyt samanlainen tilanne, että yrityskenttä olisi siinä kunnossa, missä oltiin vuonna 1991, niin kyllähän se olisi täydellinen katastrofi. Luojan kiitos, että meillä nyt yritykset pärjäävät ja ovat kohtuullisen hyvässä kunnossa, vaikka ajat ovat haasteelliset. Joo, eli kilpailukyky oli, se oli tuhoutunut. Se oli tuhoutunut, ja sitten tietysti Neuvostoliiton kauppa vei pohjan pois sellaiselta tuotannolta, jolla ei ollut muuta kuin yksi markkina. Että semmoista tavaraa, jota Neuvostoliittoon voitiin hyvällä katteella viedä, niin sille tavaralle ei kerta kaikkiaan ollut sitten mitään muuta markkinaa. Olisi ollut kilpailukykyä tai ei, niin ei tuotteille ollut vaan markkinaa. Joo, tuossa Nalle Wahlroosin viimeisessä kirjassa hän pohtii siis sitä, että tavallaan nämä niin kuin kotimaiset tuotantoketjut oli niin kuin liian integroituneita, että tavallaan ei ollut esimerkiksi alihankintaa ulkomailta ja tavallaan niin kuin kaikki tehtiin kotimaissa ja sitten tavallaan sen idänkaupan niin kuin ehdoilla ja sitten kun sieltä vietiin se kate ja myynti pois, niin sitten jäi niin kuin aika karut kulurakenteet sitten Suomeen. Mutta se on vähän sama juttu kuin monessa muussakin, että kyllä se vaikea on ruveta kannibalisoimaan jotain sellaista liiketoimintaa, joka toimii hyvin. Ja muistaa, että siis tämä kotimaisuusasteen korkeushan oli määrätty säännöksillä. Eli Neuvostoliittoon vietävän tavaran kotimaisuusasteen piti olla 80%, jotta kauppaa ei olisi käyty ulkomaisilla tuotteilla, joita sitten olisi vain välitetty Neuvostoliittoon. Se osittain johti tähän ilmiöön, josta Wahlroos on puhunut. Ja sitten toinen sääntö, nyrkkisääntö oli se, että liikevaihdosta tuli kolmannes suurilla yhtiöillä Neuvostoliiton kaupasta, mutta katteesta 2/3. Eli se oli erittäin kannattavaa kauppaa. Ja sitten kun se lähti alta pois, niin se tietysti iski erittäin rajusti paitsi liikevaihtoon, niin vielä enemmän kannattavuuteen. Ja Nokiakin on siitä hyvä esimerkki, että Nokialtakin katosi 91 miljardi telelaitemarkkinaa alta pois. Ja veikkaan, että katteesta meni vielä suhteessa enemmän kuin se 1/3 2/3, että siltä se oli hyvä katteesta toimintaa. Joo, tämmöinen kysymys tuli itse siihen, että kun tämä oli vielä, kaiken tämän lisäksi oli vielä vuosi, jolloin Neuvostoliitto sitten hajosi ja niin kuin YYA-sopimus purettiin, jotka oli niin kuin pyhiä dogmia niin kuin ainakin tuolla monen ihmisen kirjoissa sitten, että tavallaan 89, jos näitä oltiin kyselty, niin kukaan ei uskonut, että mitenkään mahdollisia, eikä tietysti uskottu Berliinin muurinkaan hajoamiseen. Niin tavallaan se kysymys, että olisiko siinä kuitenkin siis, kun tavallaan Venäjä eriytyi Neuvostoliitosta ja tuli niin kuin Gorbatsovin ja Jeltsinin välisiä niin kuin jännitteitä sen Neuvostoliiton ja Venäjän federaation välillä, niin olisiko siinä sitten jotenkin pystynyt niin kuin periyttämään sen Suomen idänkaupan sitten Venäjälle, vai oliko Venäjä niin vaan konkurssissa, että sieltä ei ole sitten saanut mitään vientiä enää? Ei ole minkäänlaisia edellytyksiä jatkaa Neuvostoliiton tai siirtyä Neuvostoliiton kaupasta nopeassa tahdissa Venäjän kauppaan. Että Venäjä oli kuitenkin perii kaiken sen konkurssin, mihin Neuvostoliitto oli ajautunut ja sen talous lähti sitten hiljalleen kyllä siitä toipumaan, mutta hyvin hitaasti. Kyllähän meidän kauppamme sitten alkoi jo 92 ja 93 hivenen kasvaa. Taisi jonkin verran jo 92, mutta sitten 93 oli jo selvä kasvuvuosi. Että kyllä siitä palautumista tapahtui, mutta semmoista niin kuin äkkiliikettä toiseen suuntaan oli mahdoton ajatella. Plus sitten, että Venäjällä siirryttiin markkinaehtoisiin ratkaisuihin, jolloin se semmoinen ajatus, että meillä olisi ollut tällaisia kiintiöitä ja kahdenvälistä vaihtokauppaa, johon Neuvostoliiton kauppa perustui aina vuoteen 90 saakka, niin ei sellaista enää ole voinut ajatellakaan. Että siinä mielessä Suomen asema oli myös suhteessa itään muuttunut. Joo, ja se oli sitten niin kuin ehkä enemmän sitä poliittista peliä, joka sinänsä oli niin kuin mielenkiintoista, että YYA:ta mietittiin kovasti, yritettiin niin kuin just
melkein sitä saatiin niin Neuvostoliiton viimeinen valtiosopimus, YYA-sopimuksen purkamisesta, mutta sitten se saatiinkin niin kuin Venäjän ensimmäinen tätä avaava sopimus ilmeisesti tässä, että se meni just siinä niin kuin joulun yli. Joo, siinähän tehtiin siis lyhyessä ajassa valtava muutos Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan, miksei taloudenpidonkin perusteissa, että meillä oli kuitenkin semmoinen, siinä tavallaan tuli semmoinen sodanjälkeisen ajan järjestelmän purkaminen ja sen kääntäminen toiseen suuntaan, se tapahtui hirveän nopeasti muutaman viikon aikana ja siihen kyllä sysäys tuli vallankaappausyrityksestä Neuvostoliitossa, että se oli sitten semmoinen viimeinen sinetti, joka ajoi siihen, että YYA-sopimuksesta voitiin lähteä irtautumaan, ryhdyttiin valmistautumaan EU-jäsenyyden hakemiseen ja voi sanoa, että Suomi tavallaan asemoi itsensä Euroopassa uudelleen. Ja meille tuli uusia naapureita myös. Tietyllä tavalla Venäjästä tuli uusi naapuri. Mm-hmm. Neuvostoliitto ja Venäjä eivät olleet sama asia. Ja sitten toinen, että meille tuli Baltian maat itsenäisiksi tuonne lähialueelle ja Virosta tuli meidän itsenäinen naapuri. Joo, siinä jäi semmoinen kuva, että tavallaan Koivisto ilmeisesti käytti KGB:tä niin kuin lähteenään ja tavallaan KGB varmaan koki sitten lojallisuutta Neuvostoliittoon enemmän kuin Venäjään, niin tavallaan Jeltsiniä epäiltiin kuitenkin aika heikoksi kaveriksi ja hänhän oli sitten alkoholisti ja muuta, mutta Jeltsinpä kuitenkin sitten niin kuin voitti tämän pelin, niin tavallaan lyhyt hetki, jossa niin kuin Koivisto ainakin ei sitten lähtenyt myötäilemään Baltian maiden itsenäisyyttä. Että no siinä Koivisto ei ollut yksinään, että pitää muistaa, että Neuvostoliitto oli toinen maailmanvalta. Sillä oli ydinaseita, se oli vahva, sotilaallisesti kuitenkin vahva valtio ydinaseidensa, erityisesti ydinaseidensa aseistuksensa takia. Ja sen takia kaikkialla maailmassa, Yhdysvalloissa presidentti Bush, Ranska Mitterrand ja Saksan Kohl, Koivisto myös, kaikki ajattelivat, että paras asia, mikä voi tapahtua, on se, että Neuvostoliiton uudistukset onnistuvat sellaisella tavalla, että asiat pysyvät Gorbatšovin hallinnassa. Ja pelko siitä, että jos ne menevät Gorbatšovin hallinnasta ja syntyy sekasorto, niin se oli erittäin suuri. Ja luottamus Jeltsiniin ei ollut kovin korkealla tasolla johtuen siitä, että hänen persoonansa oli herättänyt aika paljon hämmennystä. Ja ei oikein ehkä tajuttu sitä, kuinka vahva hän sitten kuitenkin oli kansalaisten silmissä Venäjällä. Hänen voimansa tuli näkyviin oikeastaan vasta sitten, kun hän nousi sinne tankin päälle pitämään puhetta vallankaappausyritystä vastaan. Ja silloin hänestä tuli kiistaton johtohahmo ja silloin hänet myöskin noterattiin joka puolella maailmaa. Ja voi sanoa, että Koivisto noterasi hänet sitten saman viikon perjantaina todelliseksi johtajaksi, kun Venäjän federaation korkeimman neuvoston istunnossa Jeltsin kävi sitten kädestä pitäen opastamassa Gorbatšoville, mitä pitää puhua ja mitä pitää sanoa. Ja siinä näki, että nyt valta on vaihtunut. Ja Heikki Talvitie, joka oli lähettiläänä Moskovassa, niin minusta hän sanoi hyvin, että tällä viikolla Venäjä on nielaissut Neuvostoliiton. Ja niin se todella oli. Ja kyllä Koivisto sen sitten sillä viikolla, sen viikon lopulla varmasti tajusi ja ymmärsi ja sitten alkoikin tapahtua myös Suomen politiikassa nopeammin. Joo, ja oli semmoinen sivulause, että ilmeisesti Koivisto jutteli vain sun kanssa siinä, että muuta hallitusta ei ainakaan ulkopolitiikassa pidetty niin kuin luupissa. No sanotaan niin, että kyllähän ulkoministeri oli paljon tekemissä presidentin kanssa, mutta Koiviston lähtökohtana oli se heti alusta pitäen, että pääministerin pitää olla ulkopoliittisestikin aktiivinen ja hän piti huolen siitä, että olin tietoinen kaikista. Hän sanoi noudattavansa Kekkosen käyttöön ottamaa periaatetta, että parlamentarismi ulkopolitiikassa toteutetaan niin, että presidentti pitää pääministerin ajan tasalla siitä, mitä hän tekee ja mitä hän aikoo tehdä. Ja tätä periaatetta Koivisto myös noudatti. Hän muissakin asioissa monissa oli paljon enemmän kekkoslainen kuin mitä hän itse halusi antaa ymmärtää ja mitä varsinkin hänen monet kannattajansa kuvittelivat. Kun hänet valittiin vuonna 1982 talvella presidentiksi, niin monihan äänesti häntä ajatellen, että nyt päästään Kekkosesta eroon ja nyt tulee ihan toisenlainen presidentti. Mutta hän oli, niin kuin sanoin, hän oli paljon kekkoslaisempi kuin mitä
moni kuvitteli. Joo, siellä ilmeisesti jotain kolumnista ja niin kuin jahdattiin valtiollisin voimin ja muuta tämmöistä. Kyllä siinä jopa niin, että se samanlainen herkkähipiäisyys oman aseman suhteen, joka oli Kekkosellekin tyypillistä, niin kyllä se oli myös Koivistolle, että siinä missä Kekkonen metsästi oikeuskanslerin avulla Veikko Viiden Suomen Kuvalehden pakinoitsijan nimimerkin henkilöllisyyttä päästäkseen purkamaan vähän kiukkuansa oikeaan kohteeseen, niin siinä Koivisto metsästi suojelupoliisin päällikkö Seppo Tiitisen avulla sitä, että kuka on Kunto Kalpa, joka arvostelee häntä ja muitakin keskisuomalaisen palstoilla. Ja molemmilla oli aika lailla samanlainen suoraviivainen tapa toimia. Sinänsä aika hauskaa, että Tiitinen, suojelupoliisin päällikkö, tiesi varoittaa sitten Juhani Suomea ja Erkki Laatikaista, jotka pyörittivät tätä Kunto Kalpaa, mutta ei hän ilmeisesti sitten tätä tietoansa koskaan presidentille jakanut, että vaikka presidentti halusi tietää, kuka Kunto Kalpa on, niin Tiitinen ei sitä kuitenkaan sitten halunnut kertoa, vaikka tiesi itse kyllä asioiden todellisen laidan. Joo, sinänsä aina muistetaan, että oltiin ihan rähmällä ja suomettuneita, mutta olihan niitä kaikkia Tamminiemen pesänjakajia ja muita tämmöisiä vastavoimia, jotka pysyvät aika hyvin Joo, ja sitten suojassa. Mä sanoisin, tästä voisi puhua pitkään tästä suomettumisesta. Mä tulin 70-luvun alkupuolella jo poliittiseen elämään mukaan kansallisella tasolla Suomessa. Ja totta kai oli paljon piirteitä, jotka olivat epämiellyttäviä, joissa varmaan mentiin Neuvostoliiton toiveiden huomioon ottamisessa liian pitkälle, tai jotkut menivät. Mutta sitten toisaalta koko ajan oli kova vääntö myös Neuvostoliiton kanssa ja neuvostoliittolaisten kanssa, ja pidettiin tietyt asiat tietyissä asioissa aika tiukasti kiinni siitä, mitä pidettiin itselle tärkeänä. Ja kun monet sitten sanovat, että olisi voinut olla jotenkin toisin, niin kannattaa lukea Teheranin huippukokouksen keskusteluja toisen maailmansodan ajalta ja keskusteluja Rooseveltin, Churchillin ja Stalinin kesken, niin ei siinä ole jäänyt epäselväksi, että kenen vaikutuspiiriin nämä kaikki kolme herraa Suomen lukivat. Joo, ja haastattelin Vesa Kanniaista, jonka kanssa on muutaman kirjan kirjoittanut Liberalle, niin hän on analysoinut esimerkiksi tätä parjattua YYA-sopimusta, että se on aika nerokas tämmöinen niin kuin vahvan naapurin ja heikon naapurin niin kuin välinen niin kuin paineiden purkamissopimus, että siinäkin oli paljon hyvää, vaikka se muisteltiin vähän semmoisena rähmällään olosopimuksena sekin. Plus, että esimerkiksi siellä Teheranissa keskustelussa se taas oli jopa Churchill, joka sanoi, että totta kai Neuvostoliiton pitää saada Pietarin alueen tai silloin sen Leningradin alueen suojakuntoon ja sen sillä on intressit, jotka pitää ottaa huomioon, että kun sitten sota päättyi, niin eihän meille annettu mitään muuta ohjetta kuin, että koittakaa pärjätä niiden venäläisten kanssa. Joo, no siitä tuli sitten Ruotsi livahti niin kuin EU-hun ja mentiin sitten niin kuin hakemaan ja mentiin perässä. Ja tavallaan... Niitä ei livahtanut, päätti hakea vähän ennen meitä jäsenyyttä, mutta että jäsenyysneuvotteluhan käytiin yhtä aikaa ja itse asiassa ratkaisut jäsenyydestä tapahtuvat aika paljon rinnakkain, vaikka kumpikin maa toki teki päätöksensä omista lähtökohdistaan käsin. Joo. No sitten voitaisiin mennä tähän kotimaiseen tuskaan, ja siellä siis tuli tämä AKT-lakko, joka oli ilmeisen tuskallista, ja ajoitus ei olisi voinut olla mitenkään niin kuin huonompi. Ja sitten sen jälkeen tuli tavallaan, etsittiin semmoista sisäisen devalvaation ratkaisua, ja siinä valikoitu sitten tämä Sorsan sopimus, ja sehän meni yllättävän pitkälle, ja tavallaan voisiko sitä niin kuin maistella, että kuinka lähellä oltiin siis tämmöistä sen ajan kikyä. Joo, se ensinnäkin, se AKT-lakko oli hyvä esimerkki siitä, kuinka huonosti meidän päätöksentekomme tajusi, kuinka syvällä ollaan, ja kuukauden lakko samaan aikaan, kun kansantalous menee täysin vapaassa pudotuksessa, niin se oli tietysti aivan vastuuton, täysin vastuuton teko, mutta ei sille pystytty mitään. Se oli jopa työmarkkinajohtajat palkansaajapuolellakin yrittivät saada jonkunlaista niin kuin ratkaisua, mutta se kesti muistaakseni 4 viikkoa, ja siinä kyllä pahennettiin muutenkin
paha kriisiä. Mutta sen tietyllä tavalla paradoksi on myöskin se, että samana päivänä tai melkein samaan aikaan, kun se lakko alkoi, käytiin kova vääntö siitä, millä markan kurssilla ekukytkentä tehdään. Me siis tavallaan meidän valuuttakorimme, mihin markka kytkettiin, se valuuttakori tavallaan vaihtui ja ideana oli se, että otetaan käyttöön Euroopan unionin laskennallinen, tai silloin se Euroopan yhteisön laskennallinen valuutta, EKU. Ja silloin olisi ollut paikka tehdä devalvaatio ja korjata kurssia. Ja itse asiassa AKT:n lakosta ne, jotka eivät halunneet puuttua markan arvoon, nämä vahvan tai vakan markan kannattajat saivat lisäargumentin, koska oli helppo sanoa, että no mitä ihmettä siitä on hyötyä, kun lakolla yritetään jo nyt ottaa lisäetuja. Ja se lakko oli siis siinä mielessä niin kuin monella tapaa epäonninen. No siitä seurasi sitten siitä ekukytkennän tekemisestä ilman valuuttakurssimuutosta. Minäkin sitä olin ajamassa, mutta hävisin sen väännön. Niin siitä seurasi sitten se, että oli selvä, että kaikki tiesi, että ei ole mitään muuta tietä kuin sitten kun tehdä näitä korjauksia valuuttakurssiin koskematta, joka tarkoitti sitä, että täytyy saada kustannustasoa alenemaan muilla keinoilla. Ja näin syntyi sitten semmoinen paketti, jonka viimeiseksi sinetöijäksi saatiin sitten pankinjohtaja Kalevi Sorsa, ja se meni Sorsan sopimuksen nimiin. Ja se oli hyvin lähellä onnistua, mutta siinä sitten tultiin näihin intressivääntöihin, että sekä paperiliitolle että metallille oli mahdotonta hyväksyä pieniäkään tulojen alennuksia. Ja kun paperiliitto ja metalli eivät lähteneet liikkeelle, niin sitten nämä muut järjestöjohtajat peesasivat ja seurauksena oli se, että se happani se keskusjärjestösopimus sitten käsiin ja ajauduttiin sitten valuuttakurssimuutokseen devalvaation syksyllä marraskuussa 1991. Se oli vääjäämätön asia, ei sille enää mitään mahdettu, sitä oli markan puolustaminen oli täysin toivoton tehtävä ja sitten tehtiin devalvaatio. Joo, ilmeisesti siinä oli pieni vielä toivon välähdys, että SAK otti sen niin kuin siipiensä alle, mutta sitten juuri metalli- ja paperiteollisuus sitten sanoivat vain kylmästi, että ei meidän tehtävä ole omia jäsenten etuja pienennellä, että se on sitten muiden ongelma. Niin, se meni muodollisesti ottaen läpi siellä SAK:n hallituksessa, mutta kun liittojen olisi pitänyt tehdä sopimuksia, niin kukaan ei halunnut panna nimiään paperiin, että siihen se sitten kaatui, että voisi sanoa niin, että jos mä olisin jos olisi ollut vastuussa julkissektorin ja kotimarkkinasektorin työntekijöiden asemasta, niin kiire vilkka olisi pitänyt panna nimipaperiin, koska se olisi tehnyt ja saanut aikaan sen, että se laman taakka olisi jakautunut paljon tasapuolisemmin. Nyt kun jouduttiin sitten käyttämään ensin devalvaation ja sitten kellutuksen seurauksena valuuttakurssin heikennystä voimakkaasti kilpailukyvyn niin kuin avittajana, niin siitä seurasi se, että se taakka sitten jakautui myöskin äärimmäisen epäoikeudenmukaisesti ja se oli kyllä julkissektorille varsinkin, niin se oli tosi huono lopputulos. Joo, ja miten sä siinä sanot kirjassa, niin ei tavallaan opittu sopimaan sitä sisäistä devalvaatiota, josta sitten olisi ollut monta kertaa myöhemmin hyötyä, että tavallaan tämmöinen sisäinen sopimisen kulttuuri sitten tavallaan jäi. Että. Niin, se läpimurto, mikä siinä olisi tarvittu, että olisi ikään kuin ymmärretty, että pitää pystyä sopeutumaan nopeisiin markkinoiden muutoksiin myös erilaisilla työehtoja koskevilla järjestelyillä, niin se jäi tekemättä. Ja kun siirryttiin euroon, mentiin sitten jo, tai oikeastaan kun ERM-kytkentä tehtiin jo 96 ennen varsinaista europäätöstä, niin jotenkin se taloudellisen tilanteen nopea korjaantuminen sai aikaan sen, että ei edes käyty vakavaa keskustelua siitä, että entä sitten, jos meillä tuleekin samanlaisia tilanteita, missä oltiin 91, mitä me sitten teemme, kun meillä on se täysin lukkoon löyty kiinteä valuuttakurssi, eikä meillä ole mitään mahdollisuutta enää devalvoida. Ja sitä keskustelua ei yksinkertaisesti voitu käydä. Meillä oli sellainen poliittinen ilmapiiri silloin, että ei ollut mitään mahdollisuuksia pohtia vaihtoehtoja. Luotiin tämmöisiä puskureita sitten, jotka olivat enemmän semmoista vaan silmän lumetta.
ei todellisia keinoja sopeutukseen ei etsitty eikä haettu eikä ajateltu tarvittavankaan. Kuviteltiin, että nyt ollaan uudessa liitossa, joka takaa sen, että kaikki pysyy vakana ja ennakoitavana. Ja se tarina meni hyvin läpi, kunnes nyt sitten on huomattu, että euro onkin paljon haastavampi ympäristö kuin mitä kuviteltiin. Ja semmoinen utopistinen ajatus, että kun Euroopan unionin jäsenmaat menevät yhteiseen valuuttaan, niin sitten yhteinen valuutta panee myöskin yhteiseen pilttuuseen taloudenpidon suhteen, niin sehän on osoittanut täysin paikkansa pitämättömäksi. Ja siitä sitten maksetaan nyt aika kalliisti. Joo, tuosta kaksi reflektiota, eli tavallaan just metalli- ja paperiliitto, niin tai nykyinen metsäteollisuus, niin ei ehkä sattumalta, niin tässä niin kuin 30 vuotta myöhemmin ne olivat juuri kaksi liittoa, jossa työnantajat sitten päättivät mennä paikalliseen sopimiseen. Eli paperiliitto lähti kokonaan, työnantajat pois sieltä, ollaan menossa nyt tuntemattomalle maaperälle, eli vapaa sopiminen. Ja sitten tuolla teknologiateollisuus päätti jakautua kahteen liittoon, eli tämä niin kuin TESiä käyttävä haara ja sitten tavallaan tämä niin kuin vapaiden markkinoiden alue. Että ilmeisesti jotenkin niin kuin tuntuu, että tässä niin kuin 30 vuoteen niin kuin ei ole esimerkiksi tehty tälle kolmikannalle sitten oikein mitään. Silloin oli vielä vallalla aika laaja luottamus siihen, että ne samat mekanismit, joilla oli tämä teollistumisvaihe hoidettu, niin samat mekanismit sopivat myöskin tähän uuteen aikaan. Mutta kaiken paras esimerkki siitä on asia, jonka tulen kyllä kirjoittamaan sitten seuraavaan kirjaankin. Löysin tuota vanhoja papereita lukiessani, löysin Kalevi Sorsan puheenvuoron vuoden 1992 keväältä, jossa hän moitti sitä, että hallituksen pohja on liian kapea ja hallituspohja pitäisi laventaa. Sen se aika mielenkiintoista, että keskuspankin johtokunnan jäsen järjestelee maalle hallitusta, mutta se oli siihen aikaan niin kutsuttu maan tapa. Olisi demarit varmaan maistunut. No, hän halusi SDP:tä hallitukseen, mutta hän sanoi, että sekään ei riitä. Pitää saada työmarkkinajärjestöt hallitukseen. Okay. Ja se kuvaa hyvin sitä, minkälainen se ajatusmaailma oli. Että ajateltiin, että kun vaan päätetään, sovitaan, kun istutaan vain isossa pöydässä ja sovitaan, niin sitten kaikki sopimukset tulevat hyviksi. Ja tästähän oli saatu loistoesimerkkejä siitä, että se ei toimi jo silloin muun muassa Kallion sopimuksen aikana. Että se Kallion sopimushan oli täysin vieraasta maailmasta, kun ajattelee sitä, mitä olisi pitänyt päättää. Mutta se konsensususko ja usko siihen, että sopiminen on arvo sinänsä, niin se oli hirveän korkealla. Ja ehkä nyt ollaan vähitellen tajuamassa, että ei se auta yrittää sopia täällä keskenään tiettyjä asioita, koska jos ei se sopimus ole realistisella pohjalla, niin se on mitään arvoa. Joo, ja ehkä pari niin kuin faktaa, mitä mulle tässä kaivelin näitä, niin mitä sitä 90-luvusta muistetaan. Tietysti korot oli korkeita, eli tavallaan, mutta niin ne oli kaikkialla, että Suomessa oli tämmöistä niin kuin, pitkä korko oli niin kuin 12%, mutta ihan täsmälleen sama korko oli niin kuin Ruotsilla ja sitten myös näillä euromailla oli niin kuin yli 10%, että tavallaan silloin vaan oltiin semmoisessa, että valtiovelka otti sen 10% niin kuin lisää siihen päälle ja tekemättä mitään ja tavallaan, että jos sulla on vielä budjettivaje siinä päälle, niin se on niin kuin aika eri tilanne kuin nyt, jossa se, tavallaan se korko ei niin kuin rankaise sua. Tämä on yksi suurimpia ongelmia tämän päivän päätteille näköjään ymmärtää, että minkälainen maailma oli 30 vuotta sitten. Että rahaa ensinnäkään ei sitä ollut tarjolla kenelle tahansa, vaan rahaa piti käydä, sitä piti käydä nöyrästi lainaamassa ja hakemassa. Minäkin tein matkoja maailmalle hankkiakseni tai edistääkseni meidän tuota luotonsaantiamme. Ja sitten, että luotonantajalla oli aito ja ihan relevantti kysymys. Miten aiotte maksaa rahan luottonne takaisin? Ja sitten ne takaisinmaksuajat eivät olleet 30 vuoden päässä, vaan olivat muutaman vuoden päässä. Mm. Ja itse asiassa valtio oli ainoa, joka Suomessa sai pitkäaikaista ulkomaista luottoa. Se yksikään yritys ei saanut, eikä yksikään pankki, jolloin valtio oli aivan kriittisessä asemassa tämän velanoton suhteen. Ja jos valtio olisi ajautunut jotenkin tilanteeseen, jossa luottamus valtion kykyyn huolehtia taloudesta ja asioista olisi menetetty, niin sitten olisi kyllä tappi otettu veneestä kokonaan irti. Joo, tuossa täällä neuvottelijakanavalla tuli kysymyksiä, Kari Suojanen kysyi, että luuletko, että nykyhallitus pystyisi, saat yhden vuoden ottaa 10% selkeän, niin kuin pitää saada budjetti tasapainoon, tai sitten toisinpäin, jos tämän kantaa, niin toi Kari Viitala sanoi sitä vaan sitten, että olisiko
nykypäättäjät selvinneet siinä 91-luvun lamassa nykyasenteella? No sitä nykyasenteet on tietysti perustuu niin paljon toisenlaiseen maailmaan, että sen takia tämä vertailu on epäedullista molempiin suuntiin. Ei pidä mennä neuvomaan, mitä olisi pitänyt tehdä 90-luvun alussa tietämättä olosuhteita. Ja tietysti yhtä lailla voi sanoa, että 90-luvun alun mekanismit sinänsä ole niin kuin relevantteja tänä päivänä johtuen siitä, että maailma on radikaalisti muuttunut. Ja esimerkiksi se, että korot ovat näin alhaalla, niin se tietysti saa aikaan sen, että valtioiden liikkumavarat ovat suuremmat. Ja lisäksi me ollaan tämmöisen globaalin ison kriisin keskellä, jossa kaikki valtiot käyttävät velkaa merkittävästi vipuna selvitäkseen eteenpäin. Mutta että se, mikä minusta on hyvä pitää mielessä, on kuitenkin se, että velka on aina velkaa. Ja semmoinen ajatus, että ei ole mitään merkitystä, kuinka paljon sitä velkaa on, niin se on kyllä ihan mieletön ajatus, koska ei ole mahdollista, että korko pysyy nollassa tai miinusmerkkisenä rajattomasti. Tämähän on taudin merkki. Taloudet ovat sairaita ja sairaissa talouksissa korot painuvat ja ovat painuneet pakkaselle. Mutta sitä myöten, kun taloudet elpyvät ja asioita saadaan kuntoon, niin rahalle alkaa muodostua hinta. Ja silloin jokainen lainattu miljardi alkaa niin kuin maksaa. Ja se on hyvä pitää aina mielessä. Joo, sitten voitaisiin mennä tähän niin kuin kellotuskeskusteluun. Mä itse tykkään käyttää sanaa kellotus, koska devalvaatio mun mielestä antaa väärän kuvan. Että silloin oli ensimmäinen kellotus oli niin kuin päivän mittainen silloin 91 syksyllä, ja sitten tuli tämä 92 kellotus, jossa se oli niin kuin pysyvä kellotus, kunnes päädyttiin siihen ERM-mekanismiin vuonna 96. Ja tässä lähes kaikki Euroopan maat sitten päätyivät kellottamaan niin kuin joko kerran tai kahdesti, ja Ruotsi on kellottanut siitä asti ikuisesti, ei kruunua esimerkiksi. Mutta tavallaan tämä ensimmäinen niin kuin kellotus, niin sitä kutsuttiin sitten niin kuin devalvaatioksi, ja se tuli, koska tämä Sorsan sopimus kaatui ja tavallaan valuuttavaranto vaan loppui, ja Suomen Pankki heitti pyyhkeen kehään. Itsellään niin kuin huono kuva Kulbergista, että jotenkin vaikutti, että hän oli niin kuin ehkä sekä poliittisesti kyvytön että sitten myös talouspoliittisesti kyvytön, mutta tämä on tietysti mun oma tuomio siitä, että tavallaan haettiin vahvan valuutan politiikkaa ja sitten ei osattu edes niin kuin kommunikoida sitä poliittisesti. Mutta tämä ensimmäinen kellotus tapahtui ja siitä tuli jonkin verran niin kuin hyötyä, ja sitten samaan aikaan sitten varmaan sitten Solsan sopimuksesta saatiin kuitenkin jo aika maltilliset korotukset. Kyllä, siis se pitää sanoa työmarkkinamekanismin kunniaksi, että vaikka se Sorsan sopimus tunaroitiin ja siitä ei tullut valmista, niin heti devalvaation jälkeen pystyttiin, muistaakseni pari viikkoa sen jälkeen, pystyttiin tekemään nollasopimus työmarkkinoilla, jolla oli kyllä iso merkitys sitten elpymisen kannalta. Pitää muistaa, että se elpyminen kyllä alkoi aika välittömästi. Eli jos katsotaan meidän viennin kehitystä ja teollisuustuotannon kehitystä, niin kyllä se valuuttakurssimuutos vaikutti saman tien. Mutta sehän on selvää, että tällä pudotuksella oli pitkä häntä, ja varsinkin työllisyys, kotimarkkinasektori, pankkisektori ja julkinen talous, niin niiden laskuhan jatkui vielä pitkään sen jälkeen, kun valuuttakurssimuutos oli tehty. Mutta sulla oli semmoinen fakta, että ilmeisesti kuitenkin tästä niinku kuopasta ihan PKT-tasolla, niin jopa niinku 4/5 tapahtui niinku ennen devalvaatiota, ja sitten loput 20 pinnaa vasta sen jälkeen. Että se kyllä. On niinku käytännössä niinku kyllä ihan täysin game changeri se kellotus, eli markkinahintaan palaaminen. Joo. Se sanotaan niin, että se 12% suurin piirtein, mikä BKT vuoden 90 ensimmäisen neljänneksen huipusta putosi vuoden 93 ensimmäisen neljänneksen alimpaan tasoonsa, niin se 12% oli jo vuoden 91 loppuun mennessä saatu kintuille 10 prosenttiyksikköä. Eli mitä se on silloin, 5/6? Joo. Sitten vienti, valuuttavaranto alkoi sitten tulla, ja heti tuli näitä isoja Masajatsin risteilijätilauksia. Ja ne tuli siis sen kellotuksen jälkeen. Ja monet Euroopan maat esimerkiksi kuuluisasti Soros katkaisi punnan ihan vastaavan niin kuin
hinnoitteluvirheen. Eli siis mun mielestä se kiinteän valuutan politiikka oli hinnoitteluvirhe, ja tavallaan kun ne epätasapainot meni liian koviksi, niin sitten tavallaan palattiin markkinamekanismin kautta, eli kellotuksen kautta sitten oikeampaan kurssiin, ja sitten siinä 92 niin sitten palattiin sitten tähän niin kuin ihan puhtaaseen markkinamekanismiin, eli markka sai niin kuin markkinahinnan. Joo. Ja tässä sehän lähti niin kuin vahvistumaan sitten siitä, ja korot koko ajan tippu siinä niin kuin tavallaan markkinahinnoitellussa markassa, että ihmiset jotenkin muistaa tavallaan, että se markka itsessään oli niin kuin huono, mutta se mun maailmassa se oli se vakaan keinotekoisesti kiinnitetyn markan ongelmat aiheutti niitä markkinavääristelmiä, ei itse markka. Joo, ja se on hyvin jännä, että siis se vakaan markan oppi, jonka voi sanoa, että Suomen Pankki oli sen ikään kuin sinetti täällä rahoitusjärjestelmän puolella, ja sitten kyllä siitä tuli Holkerin hallituksen tämmöinen opinkappale, jopa niin, että sekä Holkeri että Sorsa korostivat sitä, että hallitukseen tuli vain niitä puolueita, jotka uskovat siihen, että markan pitää olla kiinteästi sidottu. Ja se oli opinkappale, joka ei ollut vain suomalainen, vaan sehän oli vallitseva oppi eri puolilla Eurooppaa, joka sitten murentui 90-luvun alussa palatakseen sitten taas niin kuin euron kautta uskoksi siihen, että konvergenssi, jota tarvitaan siihen, että valuutat voivat olla vakaita, niin se konvergenssi voidaan saada aikaan lyömällä kiinni yhteinen valuutta, joka sitten pakottaa kaikki käyttäytymään samalla tavalla, ja se vähitellen tekee talouksista samankaltaisia tai yhtä samanlaisiin kilpailuehtoihin sopeutuvia. Ja sehän osoittautui täysin vääräksi arvioksi, että jos katsoo, mitä Kreikalle tapahtui eurooloissa ja Italialle, Espanjalle, Portugalille eurooloissa ensimmäisen 10 vuoden aikana, niin korothan pysyivät kutakuinkin samalla tasolla kuin muuallakin Euroopassa, mutta talouden tuottavuus oli aivan eri luokkaa, siis paljon huonompi. Julkiset taloudet kasvoivat, Kreikka erävä erityisesti ihan sumeilematta kasvatti julkista taloutta. Kaikki nämä epätasapainot siellä alkoivat kasvaa, ja oltiin tässä samassa keinotekoisessa tilanteessa, että oli ihan käsittämätöntä, että korkomarginaali Saksan ja Kreikan välillä oli melkein nolla, vaikka suorituskyvyssä oli aika huikea ero. Joo, sinänsä markkinat olivat oikeassa, että tuli yhteisvelkaa, joka sitten... Sanotaan niin, että siinä olisi ehkä pitänyt, ja siinä olisi voinut tehdä toisenlaisinkin ratkaisun. Niin, samaa mieltä, siis se olisi pitänyt oman toivoin sille, ja kirjoittelin sitä blogejakin, että toivon mukaan se Tsipras olisi pitänyt niin kuin pintansa, mutta just viime hetkellä se petti, kun Varoufakiskin irtisanoutui, niin päätti ottaa sen Kreikan kolmannen tukipaketin. Että siinä olisi ollut siinä yhtenä viikkona niin kuin olisi mahdollista saada niin kuin Drakmalle oma kurssi. Joo, joo. Se meni siinä. Ja... Se meni, joo. Joo, ja silloin pelättiin, että se tauti leviää sitten joka paikkaan muuallekin, ja se oli se kaikkein suurin syy. Mutta niin kuin sanottu, niin voi olla, että se olisi niin kuin jälkihistorian kirjoituksen kannalta ollut parempi tie. Joo, ja toi on tällä mennään, ja sitten sitä Nokia pysyi sitten kuitenkin Suomen omistuksessa, valuuttakurssi sitten tavallaan pistettiin markkinahintaiseksi, korot lähti laskemaan, ja sitten jopa valtiontalous normalisoituu, mutta nämä oli kaikki vielä 91 vuoden lopussakin ihan vaan unelmia sitten, että vaikka sitten sanoit itse, että tavallaan siinä se käänne oli tapahtunut. Joo. Niin onko sulta nyt tulossa 1992, joka kertoo tämän niin kuin käänteen parempaan? Että... Joo, no kyllä mä aion ja olen jo jatkamassa kirjoittamista, ja siellähän oli monia isoja päätöksiä. Pankkien tukipäätös, joka oli välttämätön osa sitä talouden tervehdyttämistä. Ja silloin ne rahamäärät, joita käytettiin, ne silloin tuntui aivan järisyttäviltä ja mahdottomilta, mutta nyt kun katsotaan tämän päivän pankkijärjestelmän tukemiseksi tarvittuja, finanssijärjestelmän tukemiseksi tarvittuja panostuksia, niin ne olivat kyllä pikkurahoja, joita siinä käytettiin, mutta isoja tietysti niissä olosuhteissa, ja myöskin isoja päätöksiä, joita piti tehdä, mitä pankeille sitten tehdään. Ja ihmisethän kuvittelivat, että pankit pelastettiin, mutta eihän pankista oikeastaan paljon niistä kaikkein pahimmin asiansa hoitaneistahan ei paljon jäljelle jäänyt. Skoppi hävisi kartalta ja Suomen työväen säästöpankki hävisi kartalta, ja sitten vielä Koppikin
meni omaa tietänsä syppiin ja sitä kautta sitten syntyi uusi pankkirakenne. Et kyllä meillä pankkirakenne pantiin aika uusiksi sinä aikana. No sitten meillä tuli koko verojärjestelmä. Melkein voi sanoa, että yhdessä vuodessa pantiin koko verojärjestelmä täydellisesti uudeksi. Siis oliko se 92? Joo, mä itse asiassa olin sen avoirfiskaalin fani, että siinähän suomalainen omistus niin kuin nousi kohisten ja tavallaan, niin kuin, että se oli mun mielestä oikein hyvä homma, että siitäkin on muuten mielenkiintoisia teoria, että oliko se esimerkiksi niin kuin tämän Niskakankaan ja Vesa Vainion niin yhteistyötä juntta, joka sitten poisti tämän systeemin ja aiheutti sitten myöhemmin tuhoa Suomelle. Mutta. Niin, jo, mutta se mikä oli niin kuin perusidea tässä yhteisvero-uudistuksessa, se oli hirveän yksinkertainen ajatus ja yksinkertainen on monesti erittäin tehokasta. Ja se ajatus oli se, että lopetetaan tämä veroilla kikkailu, jota kaikki olivat kannattaneet ja ajaneet. Ja myöskin teollisuus ja elinkeinoelämä tykkäsi kaiken maailman verojärjestelyistä ja ajoi niitä sinne verojärjestelmän sisälle parhaansa mukaan. Ja sitten päädyttiin siihen, että pudotetaankin veroprosentti niin alas kuin pystytään ja poistetaan kaikki nämä epämääräiset tuloksen tasausmekanismit, melkein kaikki. Ja siitä syntyi järjestelmä, joka itse asiassa ei se verotusta keventänyt. Et jos katsotaan niin kuin reaalista veroprosenttia suhteessa tulokseen, yritysten tulokseen esimerkiksi, niin voi olla, että jopa saattoi käydä, että hivenen verotus kiristyi. Mutta kun siitä tuli reilu, yksinkertainen, selkeä järjestelmä, niin siitä tuli valtavan tehokas kannustin yrityksille kasvattaa omaa pääomaa ja tehdä fiksuja ratkaisuja. Ja se toimi niin, että jos pitäisi päättää tai valita, mikä oli yksittäinen päätös, jolla oli suurin vaikutus siihen, että Suomen talous 90-luvulla kuitenkin pystyy sitten julkinen talous palautumaan tasapainoon niin valtavalla nopeudella. Pitää muistaa, että me aloitettiin siis hurja velanotto laman iskiessä ja laman alkuvaiheessa, jota jatkui vielä 92 ja 93kin, mutta sitten hyvin nopeassa tahdissa tultiin takaisin. Ja sitä kyllä ratkaisevasti auttoi se, että verotulot kasvoivat niin dramaattisesti. Yhteisöveron tuotto, joka oli siellä 2,5 miljardin paikka, parin miljardin paikkeilla vuonna 1992, niin uudistuksen ansiosta vuoteen 2000 mennessä vuotuinen tulo oli noussut 7 miljardiin euroon. Siis jo euroissa laskien 2-7 miljardiin, ja se oli aikamoinen lisäpotti. Joo, no mä toivon, että sä avaat niissä myöhemmissä kirjoissasi, ja ehkä tässä tämmöinen yleisökysymys, mä en tiedä, tämä on vähän epäreilu ehkä Koivistolle, mutta koettiin, että tämä pankkikriisi, niin Koivisto sitten pikkasen oli tämmöinen Koiviston konklaavi 92, jossa sitten Koivisto jonkun korkeimman oikeuden päätökseen osallistui sitten niin kuin puhumaan. Ilmeisesti niin kuin vaikuttamista ei tapahtunut, mutta ainakin semmoinen teoria, että ihmiset kokee, että siinä Koivisto hieman meni jo lähelle tämän Montesquieun kolmijaan päälle. Mä en tiedä, mutta siis tavallaan ihmiselle jäi paljon traumaa siitä pankkikriisistä ja tavallaan sitten joillakin on semmoinen teoria, että valtiovalta oli niin kuin osin sitten hieman tylynä ja se henkilöidään ehkä Koivistoon. Mä en tiedä, onko tämä niin kuin reilua kritiikkiä sun mielestä. No se kai tarkoittaa sitä yhtä presidentin linnassa järjestettyä tilaisuutta, joka pidettiin muistaakseni 92 vuoden alkupuolella, ehkä siellä kevät-talvella 92. Mun on kyllä vaikea nähdä, että silloin olisi ollut niin suurta vaikutusta, mitä nyt näistä komiteista saa ymmärtää. Ei presidentin niin kuin valta kuitenkaan enää 90-luvun puolella ollut sellainen, että jos Kekkonen olisi järjestänyt vastaavan tilaisuuden, niin sitten olisi voinut ajatella vähän toisin, mutta Koivisto oli valinnut toisenlaisen toimintatavan. En tässä kyllä uskallan sanoa, että kyllä on liioittelua väittää, että se olisi suuresti vaikuttanut oikeuskäytäntöihin. Mutta ongelmahan oli se, että väärinkäytöksen ja hölmöyden välinen ero ei ole ihan selkeä. Siihen on pikkusen veteen piirrettyä viivaa, että missä kulkee hölmöyden ja sitten väärinkäytöksen välinen raja. Ja sitä piti vähän katsoa jälkeenkin oikeustapausten perusteella. Niistä tuli osasta varmasti niin kuin traumaattisia kokemuksia ja myös selviä virheitä, että oikeuteen vietiin tapauksia, joita olisi sinne kannattanut viedä, mutta toisaalta
kyllä siitä tietysti tuli kaikille myöskin selkeä viesti, että rahoitusjärjestelmän ja pankkijärjestelmän pitää korjata itsensä ja panna asiansa kuntoon, koska olihan se aika holtitonta menoa se 80-luvun lopun meno. Mainitsin, oli Peter Fagernäsin tässä Kopin prospektuksesta, josta tuli Merita Corporate Finance ja sitten meni Lontooseen Credit Suisseen, jossa toimin sitten ruotsalaisten kätyrinä, niin kuin semmoinen ruotsalainen roskapankki, kun Nordbank nosti sitten tämän Meritan sitten pilkkahintaa, joka oli minusta hirmu sääli, mutta siitä sitten tuli Nordea ja loppujen lopuksi Nordeakin on nyt sitten suomalainen pankki, että happy end. Joo, meillähän oli myöskin Kopin varalle suunnitelmia, mutta sitten Kopin omistajat tai omistajien edustajat olivat sitä mieltä, että valtion kanssa ei ole tekemisissä, vaan hoidetaan asia itse ja voi olla, että se oli väärä valinta. Et Koppi teki itse asiassa aika monta väärää valintaa siinä 90-luvun alkupuolella. Joo, näin se on. Niin, me myytiin ne Nokianekin osakkeet. Ne plus sitten myöskin niin. Tämä valuuttakurssi optio. Mutta Skoppi oli varmaan kuitenkin vielä astetta kauheampi. No se oli kaameampi, että se oli ihan järkyttävä se Skopin tarina. Ja siinä oli myöskin tämmöistä, että siinä mä sanoisin, että sitä ei voi panna enää hölmöilyn piikkiin pelkästään. Joo, mutta tästäkin selvittiin ja 91 sitten kuitenkin jäi tämmöiseksi dipiksi ja tavallaan tuli nämä niin kuin isot nousut ja kovaa oli. Ja arvostan tosiaan, että hyvin mun mielestä hoidit, olin silloin nuori mies, mutta tykkäsin siis siitä tavallaan tekemisen meiningistä, mikä siinä oli, ja itsekin tajusin, kuinka vaikeaa se oli. Joo. Minusta tämä tekemisen meiningistä puhe oli niin yksi sellainen ajankohtainen asia, josta olen kirjoittamassakin parhaillaan vähän, niin on tämä Hornet-päätös, joka oli iso päätös keskellä lamaa, siis 92 toukokuussa tehtiin päätös. Ja mä olen monelle saanut harmaita hiuksia, kun olen kysynyt, että kauanko kesti siitä, kun Ilmavoimat sai valmiiksi oman ehdotuksensa hävittäjävalinnaksi. Kuinka kauan siitä kesti siihen, että puolustusvoimat, puolustusministeriö, puolustusneuvosto, hallituksen rahaasiainvaliokunta ja viimeksi sitten valtioneuvosto oli tehnyt asiassa päätöksen. Ja päätöksen arvo oli siis vuoden 2000 rahassa 3,16 miljardia, kun se sitten laskettiin, mikä se tuli maksamaan, siinä se iso päätös. Niin kauanko siihen meni? Jaa, mä en niin seurannut. Vaikka sekin on, näemme nyt taas edessä, että taas pitää ostaa uudet hävittäjät. Joo, sen tekemään tätä kirjoitusyötä teinkin. Se kesti itse asiassa 6 päivää, mutta siihen sisältyy sitten vappu, joka oli perjantai, ja sitten lauantai ja sunnuntai, jona aikana ei tapahtunut mitään. Että oikeastaan voisi sanoa niin, että kun maanantai-aamuna Ilmavoimien komentaja tuli Jyväskylästä Helsinkiin 4. päivä toukokuuta 1992, niin keskiviikkona illalla, reilu kaksi vuorokautta myöhemmin, kolmessa päivässä, se oli muutettu sitten valtioneuvoston päätökseksi. Joo, mutta saatiin ne Hornetit ja tavallaan NATO-yhteensopiva kalusto. Ja tämä on muuten mielenkiintoista, että samanlaisia teemoja tässä on nyt 30 vuotta myöhemmin, että taas ollaan tilaamassa hävittäjiä ja taas ollaan niin kuin 10% elvytys tehty. Joo, velkarahalla joudutaan ostamaan nekin. Joo, ehkä tehdään se verouudistus myös. Joo. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia tästä. Ja mulla on ollut vieraana Esko Aho ja me ollaan puhuttu vuodesta 1991 mustien joutsenten vuosi. Kiitoksia. Kiitos.